Miksikä sä meinaat isona? Tavalliseksi ihmiseksi. Sähän olet. No en oo. Mä osaan mitään. Osaata sä. Tää Lestadiolais runkari lähtee nyt vetää. Voi vittu. Tää on mun faijan baari. Ja mulla on oikeus valita se asiakkaat. Persaukis ettei istu täällä. Mä oon kyllä maksanut ton limppari. Ja nyt sä oot juonut sen limppari. Panu vittuun täältä! Lopeta, oot sä ihan hullu! Vittu, mene isälle sitkeä, jos on jotain valittamista.